koira kalastaa. Ai, komia, oho, piru oli komia ahve. Komia oli ahven siinä tuossa. Nyt. Mitä sieltä tuli ihan vähän vettä linssiä. Komia ahven tuossa. Oh. Pääsit tähän uimaan se ja... Nyt on kiinni. Ahven tuossa siellä ja... Vaikka tämä syksy, niin... Vaikka olemaan tämmöistä ahvenen yksi parhaita kaasia tai aikoja tähän ahvenen jikkaukseen. Siinä otti nyt tuohon valakosseni 5 sentin sairaan. Elikkä tämä toimii tämä sairaani ihan heittelemälläkin. Heittelyä ja pikkusen pompottelua, sillä se homma hoitti. Sieltä tuli seuraava. Ja aika lailla oli imassu sairaan kokonaan. Suuhun. Ja tässäkin on valakonen väri, mikä on toiminut. Valakone on niin kuin ollut hyvä ahvenelle nyt. Sieltä. Sieltä nappas aika. No pääs perkele. Niin aika nappas tuosta venneen vierestä. Nappas sieltä ja... Tuosta. Ihan tuosta niin melkein venne alta hyökkäs tuokki ahve. Nyt. Elikkä saira. Sairani. Se toimii ihan heittelemälläkin ahvenelle, että ei niinku pelkästään pilikkimiseen ja ropsottiin vai. Se on aivan loistava. Loistava viehe. Ahvenen heittojikkaakseen. Ja tietenkin se vaatii aina sen vaan, että on paikka, missä on kalloja. Kun joskus jotkut sanoo, että kun ei Mikadon jikeillä ei saa kalloa, niin sitähän minä nyt tässä aina näytän, että, niinku, että kyllä niillä suopi, että tuskin tulee nyt tulla veessä kukkaan näitä kaloja tänne minun siimaan laittaa. Sieltä tullut, ei. Nyt toisen kerran otti heti perään. Ensimmäinen oli semmonen hutaasu ja kävi niinku
maistamassa ja sitten toisen kerran niin vietti imaasta. Sieltä jatkuu vaan. Syönti nypytöllä. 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 Sieltä. Sieltä se tuli kun vähän nyplätti. Kukas sieltä tuli? Herra Ahve. Kyllä siinä on niinku 5-senttinen saara ollut elementissä, että ahve on purrut kyllä hyvin. Sieltä! Onko haaki, vaan nyt on isompi ahven kyllä, jos on kyllä petäis niin hauen piruhan tämä on. Minä, että on kyllä, oli kyllä sen verran raskas nyppäsy, että jos on ahven, niin on iso kokoinen, onpa pieni. Tämähän on ihan poikainen. Ihan poikainen. Ah. Nyt on möllykkä siellä. Pakko ottaa haavilla toko. Pelotti, että karkko. Savuahve. Nyt on tämmönen savuahvenen kokoinen jo. Siinä on tämmönen savuahvenen kokoinen. Tuossa on isompi ahve. Pakko haavittaa. Tää isompi ja isompi, mutta tommonen pannukarhe. Kuitenkin savu. Savukalaa. Tuosta vaan heittoja. Siinä virtoo nyt, niin minä annan tuolla mennä se. Välillä väristelen tuota. Pikkusen heiluttelen. Sieltä. Ihan pikkusen heiluttelua vaan ja siimoni. Sieltä niitä tullut. Sieltä tullut. Appor. Ihan tuosta kun pilikkiin vaan. Ei tullut tuo venepilikki vapaa mukaan nyt. Tästä olisi voinut ihan pilikki. Voipa sitä näin niin ottuko. Heilutellaan vain tuossa. Sieltä. Toinen ahven seuraa vieressä. Toinen ahven seuraa vieressä. No.
oneyear.fi, Spintube, Mikado.